Joo, Pyynikin päivystävä talkkari tässä Tampereella kiertelee pihoja, bensasaitoja ja ruohikoita, etc. leikelle, ja täällä on miespalveluita siinä samalla, jos sattuu saamaan ajoissa sähköpostille tiedot, missä käy linkissä ilmi, minkälaisia huonekaluja ja näin poispäin. Ne tehdään parityönä, yksin ei rupea mitään huonekaluryhmiä kokoomaan, kerta se on pääsääntö, että liki aina kaksi tarvitaan. Mutta pesaitoja, niitä täällä riittää Pyynikillä ja Pispalassa, etc. Tampere-Pirkanmaan alueella. Ollaan tilattavissa talonmiespalvelu@gmail.com, ja mieluummin aina näin aamusta linnunlaulun aikaan, niin lämpötilat on kohtuullisia. Mieluummin aloitan 6-7 aikaa hommat ja lopettelen ennen keskipäivän hellettä, jos mahdollista. Jos on 8 tunnin päivä, niin siinä pidetään vaikka tarvittaessa tunnin tauko päivällä ja tullaan jatkaan iltapäivällä. Mutta ei tässä täällä enää tulla niitä yli 30 asteen helteitä, ne meni kesällä. Mutta se on moro, komeita päivää. Talonmiespalvelu@gmail.com. Hei hei!